Voi, voi, voi. Voi, täs nyt. No niin. Viisi otti siihen Rotmanin reunaan. No etsiä tänne. Koko helmapelti solmussa. Siitä on kuule putki irti. Niin on. Onks sun korjaussarjaa? No onhan minun korjaussarja. Käy hakemassa. Milläs ja meinaat korjata? No rautsikalla. Kaikkea siellä viet telomaa. Ei tää on meidän auto, tää on liisiauto. Niin, no siskousauto. Niin Auto. Minä annan korjaussarjan täältä sikästä mieltäs. Ja Paavin pelin rikki. Kirille vaapaintia. Vedettiin pästikati. Siinä on koko sarja. Kiitän. Ota ja pane kiinni. Otahan vähän se, kun minä pääsen tänne pelipaikalle. Oi hyvä veli sinun kanssa. Otat vähän pitemmäksi. Ota pitemmäksi. Nyt riittää. Ruppee korjaamaan. Niin, mie käyn tähän oottelemaan. Tällä viisiin. Pois puskurilta! Lasa perse! Poskipala! Ai taivas sun kanssas! Sä menet istumaan, kun sulla on kuuma putki! Miehän sanoit, minä Oottelen! Anna viimeinen kertaa! Minä korjaa koko pirssiin! Ajetaan paska putkella! No ajetaan! ajetaan. Tätähän minä olin sanomassa iloisen, kun perkutit käy. Vedättäydy.